Eli 16-vuotiaasta asti on ollut rakennusalalla ja sen jälkeen 17-vuotiaana hakeudun sähköalan ammattiopintoihin. Organisaation muutoksen yhteydessä niin tuli tauko työelämässä, jonka aikana mä ajattelin, että voisin toteuttaa vanha unelmani, hakeutua opettajaksi. Ja kun vakanssi oli vapaana, niin mä hakeudun siihen. Mä oon ollut yrittäjänä ja sitten yrittäjyyden kautta oikeastaan vähän työt loppui, niin sitten hain opettajaksi. 15 vuotta tulee nyt niin kohtaan, niin päätoimisena opettajana. Opettajaksi kasvamiseen meillä on hyvä työyhteisö, meillä on tiimit ja oppimisyhteisöt, jossa me käydään aktiivisesti läpi erilaisia pedagogisia teemoja. Ja lisäksi ihan arjen työssä, niin mulla on työpareja, joiden kanssa mä voin toimia, joiden opetusta mä voin seurata. No se, miksi mä tykkään niin tästä työstä, niin vaikka tiimissä tehdään yhdessä suunnitelmat, niin silti mulla on semmoinen oma valta tuohon omaan työhön, että miten mä järjestän sen opetuksen esimerkiksi. Niin se on ehkä se niin ton vapaus. Jos mun pitäisi kolmella sanalla tiivistää tätä mun opettajuuden alkua, niin mä tiivistäisin, että on ollut hauskaa, mielenkiintoista ja kehittävää.